Hyvää uutta vuotta, ammuitteko te raketteja? Mä en itse ampunut raketteja, koska Emma ei tykkää niistä. Että kun naapurit ampu raketteja, niin Emma vaan halusi sylkkyyn piiloon. Niin että mä en varmaan tulevaisuudessakaan tule ampua raketteja. Ja tervetuloa Mämmin kunnian jäsenten blogiin. Mikä on Mämmin kunnian jäsen? Sinä saatat siellä kysyä. Ja tämä on kuin déjà vu tosta mun edellisestä videosta kumminkin. Jos sä et tiedä, niin tossa olisi video, mistä sä voit mennä katsoa, mistä on kyse. Tai sitten yksinkertaisesti selitettynä Mämmin kunnian jäsenyys on tapa, millä sä pystyt rahallisesti auttaa meitä. Ja sä saat nähdä kaikki tälle Mämmin kunnian kanavalle tulevat videot viikkoa ennen kaikkia muita. Ja sitten sä saat tämmöisen vlogin myös, mikä aina on tarkoitettu kunnian jäsenille. Ja sit sä saat vielä teepaidan kaupan päälle. Ja tosiaan, nää 5 ensimmäistä vlogia, eli koko tammikuun vlogit, niin ne tulee kaikille nähtäväksi. Et sitten helmikuusta eteenpäin, niin sitten ne on ainoastaan kunnian jäsenille tarkoitettu. Eli ne on piilotettu sitten. Ja tosiaan meillä on jo kunnian jäseniä. Tervetuloa Leiska27! Ja tosiaan, meillä on jo kunniajäseniä. Tervetuloa Leiska27, Henkkasan ja Jeffrey Akemire. Kiitoksia, pojat. Kiitoksia, pojat. Niin, siinä oli 3 kertaa. Ja mitä mä näissä vlogeissa puhun? No, mä kerron vähän kuluneesta viikosta. Ja sitten me katsotaan vähän behind the scenes juttuja viimeisestä videosta. Ja no, mitä tällä viikolla on tapahtunut? No, suurin asia, no okei, vuosi vaihtui, jee. Whoop-de-doo, se oli iso juttu. Mulla on ollut ongelmia mun kovalevyn kanssa. Tai no, mulla on ollut jo pidemmän aikaa ongelmia mun kovalevyn kanssa. Mä voin näyttää teille. Tässä on mun kovalevy Silver Stone. Tää on ulkoinen kovalevy. Kuten te ehkä saatatte mahdollisesti huomata. Ja tähän menee 2 kovalevyä. Ja mulla on näitä 2, siis 2 tämmöistä. Eli mulla on 4 kovalevyä. Ja yhdessä mulla on käyttis, yhdessä mulla on käyttiksen backup, yhdessä mulla on raakamateriaali. Ja sitten neljännessä mulla on kaikki nämä tiedostot dubbeja ja muita videoita varten. Ja ongelmana on nyt siis se, että tää, jos te kuuntelette nyt, mulla on tää toinen käynnissä. Niin kun mä laitan tän käyntiin, niin se pitää ihan hirveetä meteliä. Mä voin näyttää teille. Koska kuka nyt ei tykkää demonstraatioista? Tule sieltä. No niin, mä laitan sen käyntiin. 3, 2, 1. Kaunis ääni, eikö olekin? Tosiaan, mä luulen, että siinä on jotain vikaa. Tämä on minun ammattimainen diagnoosini. Siinä on jotain vikaa. Mahdollisesti sen tuulettimessa. Ehkä mahdollisesti. No, onneksi mulla on takuuta siinä. Mutta ongelma on siinä, että mä käytän kaikki 4 kovalevyä, niin että mistään ei oikein löydy tommosia ulkoisia kovalevyjä, mihin saa laitettua 2. Mutta toivottavasti maanantaina, niin mä saisin 1, että mä saisin jotenkin tän mun setupin taas toimimaan kunnolla. Mutta saa nähdä. Sen te saatte tietää ensi viikon vlogissa. Katsokaa se siis, jos haluatte tietää, miten mun kovalevy-seikkailun kanssa käy. Yes. Eilen perjantaina 1.1. tuli uusi Nordikka-jakso, tai siis no uusi ja uusi Nordikka-remasteroitu jakso 1, vaikka sen nimi ei ole remasteroitu jakso 1, se on vaan Nordikka-jakso 1. Vaikka mä voisin kyllä laittaa sen, että se olisi Nordikka-remastered jakso 1. Mitäs mieltä te olette? Kumpi on parempi? Pelkästään Nordikka jakso 1 vai Nordikka remasteroitu tai remastered englantilaisittain jakso
yksi. Kertokaa, mä haluan oikeasti tietää, kumpi teidän mielestä on parempi. Ihmiset on kommentoineet, kiitos kommenteista, niitä on aina mukava lukea, ne on niinku, se on se suola siinä, miksi näitä videoita tekee, että saa lukea niitä kommentteja. Ja jotkut on siellä vähän mutissut siitä, että kamelin ääni on saattanut ehkä vähän sen muuttua. Ja tämähän on täyttä valetta, sehän on ihan samallaan, okei, se on muuttunut aika paljon. Siitä on 10 vuotta, kun mä tein sen äänen alun perin. Ja nyt kun mä yritin tehdä sen, tästä on jo 3 kuukautta aikaa, kun mä tein, kun mä dubbasin tän jakson. Mut silloin kun mä tein sen, kun mä dubbasin, niin mä en mitenkään saanut kamelin alkuperäistä ääntä enää. Vaikka mä yritin. Että. Sen ääni tulee olemaan tommonen tästä eteenpäin. Koska mä en saanut sen alkuperäistä ääntä enää esille. En mä alu sisällä. Odottakai. Kamelin ääni on vähän erilainen, mutta ei kai se nyt niin paha. Ei se ole niin monessa jaksossa kummiskaan mukana. Eikä se ole edes päähenkilö. Anteeksi. Ja nyt me voitaisiin hypätä tonne mun tietokoneen sisään. Sitten mä voisin näyttää vähän teille behind the scenes juttuja edellisestä Nordic-jaksosta. Pachum! Perkele! Vuonna 90 ketturia ui metässä. Tässä jaksossa niin about 90% repliikeistä on samat kuin alkuperäisessä. Joitakin me ollaan vähän vaihdettu ja sit me ollaan lisätty aika paljon tähän. Muun muassa tässä alussa, niin missäs kohtaa? Tässä koko tää valkoinen osuus, missä tää tyyppi tajuaa, että se on kuollut, niin se on kaikki ekstraa. Ja sillä kaikilla on idea, että toivottavasti me saadaan se jotenkin hyvin selitetty, että mikä tässä on tämä jutun jujuna sitten myöhemmin. Nordi! Niin, ja tässä oli meidän uusi Nordikka-logo. Mitä te tykkäätte siitä? Nordikka, pysähdy! Anna takas meidän sinappia! Siinä oli pieni nordikka nauru. Systeri on vaikea komentaa nauramaan, joten me ei saatu tähän sitä autenttista nordikka naurua. Niin tossa on tommonen pieni hyhytys sen sijaan. Meillä jää grillijuhlat kesken! Ja tässä tulee ehkä vaikein edit tässä koko videossa. Aika raju! Toi. Mä voin näyttää sen teille vähän paremmin. Mulla on se täällä. Täällä näin. Eli tässä on tää kuva, tai tää video, missä nordikka menee ylhäältä alas asti. Ja et me saatais tää huuli synkattua, niin mä jouduin leikkaamaan sen suun ja sitten keyframeata sen jokaisen freimin kohdalla, että mä sain sen oikeaan kohtaan. Ja sitten sama kuin suun auki. Ja sama kuin suun kokonaan auki. Ja sitten sen jälkeen laittaa replikki siihen alle ja sitten huuli synkata se. Aika raju! Se on vain tässä kuvassa tätä kuva liikkuu niin nopeasti, niin että sitä on vaikea nähdä, että sitä on edes huulisinkattu. Nyt ainakin mä
sekä te tiedätte, että se on huulisynkattu kokonaan. Palataanpas tänne. Niin tässä on tää Börje ja nämä kaksi tyyppiä, kun ne juttelee, niin jos joku haluaisi tietää, että mitä Börje sanoo siellä taustalla, niin mä voin antaa teidän kuunnella se. Sanokaa minun sanoneeni, minun harakan varpaastani tulee maailman kuuluja. Kohta kaikki haluavat seinälleen minun harakan varpaani. Ja kun pidän taidenäyttelyn, niin siellä on varmasti joku typerys, joka tulee sanomaan. Minäkin olisin voinut maalata paremmin kuin tuo. Yes, eli niin sano Börje. Ja sitten tästä Börjen, tästä kun se puhuu, niin kun tuossa tulee koko ajan savu ylös, niin... Mä joudun käyttää, tässä on tää niinku base frame, mitä mä käytin, ja sitten mä joudun leikkaamaan jokaisen framein kohdalle, että silloin suu vähän auki ja kokonaan auki. Niin tällä tavalla niin se savu ei niinku hyppelehdi siinä ees taas näiden framien välillä. Ja tässä on se, mistä muutamat on vähän ollut synkkiä, kun se ei ole samankuulunen kuin alkuperäisessä. Nortikka! Perkele! Hitto, kun sä puhut hiljaa, kameli. Joo, herra kameli, sulle! Perkele! Nortikka, perkele! Mut sehän opettaja. Kameli, mitä sä täällä teet? Eiks koulu jo alkanut? Se on herra kameli sulle, perkele. Ja kyllä, koulu on jo alkanut. Joten kysymys kuuluu, miksi sinä olet täällä? Tässä kun Nortikka katsoo sivulle, niin tässä on sitten... Base. Se näyttää pelottavalta. Tässä on base frame. Sitten siinä on yksi silmä ja toinen silmä. Ja sitten... Ja sitten tässä on se layer, missä, mikä tulee niin kuin silmien päälle, että kun ne menee tonne vähän ulos. Mennään katsoa vähän lähempää. Tuossa kun silmä menee, niin kuin silmä menee pään sisälle, niin sen takia tämä on tässä, että se silmä menisi niin kuin tuonne taakse. Ja mä en tiedä, jos kukaan on huomannut tämän, mutta koko tämä video, niin se on peilattu. Eli tämä logo menee oikeasti tonne päin, mutta koko tämä videomateriaali on peilattu. Ja se tulee jatkossakin olemaan peilattu, niin että pääsee vähän helpommin täällä YouTubessa kävelemään, ettei noi... botit käy heti kiinni, niin sen takia tää on peilattu. Ja tässä on kiva liuta näitä erilaisia ääniä, kun ne huutoo, että meitä, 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 ja yksi taitaa sanoa siellä taas. Mie suki suki ja mie salasuuse, mie piikeesti puu mua porteella. Toi piikeesti puhun, niin se oli se oli kirjoitusvirhe. mun piti laittaa siihen oikeesti, mutta mä painoin vahingossa P-tä. Kun P ja O on vierekkäin, niin se tuli piikeesti puhun murteella. Ja sit kun systeri dubbasi sen, niin se vaan kuulosti niin hauskalta, niin mä jätin sen sit sinne. Ja mie salasuuse, mie piikeesti puu murteella. Kuka se oli, perkele? Väärä numero. No tuolla näkyy. Voin katsoa lähempää.
vesiämpärissä siellä on Nordikan kännykkä. Kuinka moni teistä huomasi ton? Ja sitten tässä on meidän opening. Mä teen tänne hienosti, kuten jokainen hyvä animesarjan ensimmäisen jakson kanssa, niin ne laittaa sen openingin sinne videon loppuun. Niin mä tein tässäkin. Eli tää seuraava pätkä on opening siis. Että semmoista tapahtuu. Mä en tiedä vielä, mitä mä aion kertoa teille, mutta minä kerron jotain todella mielenkiintoista teille mahdollisesti. Ja huomenna sunnuntaina niin tulee Pelihievut kanavalle uusi pelivideo. Se on semmoinen, tällä kertaa siis se tulee olemaan neljäosainen minisarja. Siinä on Gabriel ja PD ja ne pelaa Monster Hunter 3 Ultimate-peliä Wii Ulle. Siitä tulee mielenkiintoista. Mutta tällä kertaa näin. Näkemisiin ensi viikkoon. Hei hei. Ciao. Arrivederci. Sayonara. Hyvästi. Kuulostaa jotenkin niin kuin... Hyvästi. Bye bye.